Yksi semmoinen juttu on se, että me säästetään paikoista, jossa on suuri merkitys siksi, koska me ei uskalleta tai haluta tehdä muutoksia. Ja se muutos on vaikea, sen takia muutos syntyy evoluution kautta. Pikkuhiljaa arjessa, joka päivä vähäsen, ei suuria muutoksia. Ja se näkyy esimerkiksi sillä tavalla, että kun tehdään markkinoinnin hankkeita, niin me yleensä aikaresurssia laitetaan hyvin paljon siihen tekemiseen, siihen kanavaan, niihin toimenpiteisiin. Ja sitten me halutaan säästää suunnittelussa. Sellainen iso trendi. Mennään tekemään nopeasti, ketterästi. Mutta jos sä vietät vähän aikaa sen suunnittelun kanssa, niin sun ei tarvitse tehdä niin hirveästi töitä, koska se menee kerralla maaliin. Yksi semmoinen esimerkki on se, että nyt kun moni lähtee tekemään sisältöjä, niin ei mietitä, kenelle niitä sisältöjä tehdään. Eli se pitäisi miettiä aina se kohderyhmä, kenelle, mitä mä haluan saada, mikä on se liike, mitä mä haluan saada aikaiseksi. Miksi ne tulisi meille? Koska syntyy tilanne, että kyllä niitä liidejä tulee, mutta hyvin monta kertaa ne liidit on täysin vääriä. Ja se johtuu siitä, että meillä on tehty oikeita sisältöjä oikeille ihmisille. Ne ihmiset on vaan sen liiketoiminnan kannalta vääriä. Me ei voida myydä niille. Tai sitten me ei saada liidejä ollenkaan, joka tarkoittaa, että se sisältö ei kiinnosta ketään. Eli meidän pitäisi viettää aikaa niin kuin siinä suunnittelupöydällä sen verran, että meillä on selkeä pläni, yksityiskohtainen pläni siitä jutusta. Tähän mä niin kuin rohkaisisin tosi paljon. Ja kynä ja paperi on muuten tosi hyvä digitaalinen käyttöliittymä. Ei se ole digitaalinen, se on manuaalinen, mutta se on hyvä käyttöliittymä, koska siihen sä voit piirtää sun tavoitteet. Ja sitten kun sä mietit niitä sun tavoitteita, niin unohda se sun liiketoiminta. Ja lopeta sen rahan haaskaaminen, niin kuin Gary Vaynerchuk sanoi hienosti, että dumb shit, eli typerään idioottimaiseen säätämiseen. Ja keskity siihen ihmiseen. Keskity siihen sun kohderyhmään, jonka sä oot määritellyt. Kuinka mä palvelen sitä mun kohderyhmää siellä verkossa tai missä tahansa kanavassa niin hyvin, että se haluaa tulla mun luoksi. Ja tämän piirrät paperille ja vietät aikaa ja mietit, että mitä se kohderyhmä haluaa, mitä se kysyy. Yksi semmoinen hyvä tekniikka on, että sun asiakas kysyy ja sä vastaat ja silloin syntyy match. Sä et voi mennä sisällöntuotannossa vinoon, kun sä alat vastaa asiakkaiden kysymyksiin. Se on mahdotonta. Eli älä mieti, mitä sä haluat sanoa, vaan mieti, mitä sun asiakas haluaa kuulla. Piirrät sen paperille, suunnittelet resurssoja, että milloin sä meinaat sen tuottaa, missä sä jakelet ja sit katot niitä tuloksia.